Luento jatkuu alaspäin mennessä kapitalismin kritiikillä. Surfipummi, oikeastaan surfimatkustus, surf-traveler, joka oli mulle ehkä vähän pakko myöntää, myöntää mulle uusi käsite. Vauraat keskiluokkaiset länsimaiset miehet, täysin miehet tässä vaiheessa löysi surffauksen jonkinnäköisenä vapaa-ajan viettotapana ja kulttuurisena artefaktina, ehkä joku sanoisi. Rupes matkustelemaan ympäri maailmaa rannikoilla, tietysti pysyen Tyynimeren rannikko. Atlantin ei koskaan ollut. On tässä vaiheessa vielä ollut semmonen kovin kiinnostava. Critical Surf Studies Reader-kirja. Miten 70-80-luvulla. Tästä on hurja käännös tästä. Vähän niin Critical Surf Studies Reader-kirja innottamana. Kerrottiin, että Chile oli jossain vaiheessa kova suosiossa ja näin surfimatkustajien keskuudessa, ja sitten alajohtavat aikauslehdet teki matkajuttui sieltä mainitsematta. Aha! Meni pannut täällä samalla. Kapitalismin kriitikoille käy joskus tälle, että kaatuu oman nokkeluutensa, näppäryytensä. Juttuja tehtiin Chilestä, miten siellä on hyvä surfata. Ehkä jotain sivulauseessa mainittiin jotain sotilasdiktatuuria aiheuttamasta häiriöstä johonkin ylikauppareissuihin. Critical Studies, Surf Studies Reader-kirjan esimerkki siitä, miten surfikulttuuri oli pitkään sotien jälkeen täysin kritiikitöntä. Ei ottanut kantaa ympäröivän yhteiskunnallisen todellisuuden epäkohtiin ja Augusto Pinochetin diktatuuriin. Pääset aallot oli hyvin. Jos meno käy epämukavaksi, turvattomaksi. Semmoinen valkoinen surfitukka pakkas kimpsunsa kampusna ja vaihto maisemaa. Privilegiosta. Valkoinen surfitukka privilegio.